asiakas oli käynyt tämmöisen Alppiina hakea Saksasta ja nyt sitten tuotu meidän tallille pinnotettavaksi, koska sitähän me tehdään täällä parhaiten. Siitä esipesujen kautta lähdetään pesee autoa käsin oikein rauhassa kunnon vaahdolla. Ja sitten kaikki yksityiskohdat kanssa kunnolla läpi, että saadaan hyvät valmistelut ja täysin puhdas auto ennen kuin lähdetään tekemään pohjatöitä. Sitten kun on auto pesty, niin me savesteltiin eli poistettiin kaikki karheus autosta. Sen jälkeen tämmönen satisfying vannepesu ja siihen vielä tommonen wet coatti, niin teki hylkii vettä sitten muutaman kuukauden. Auto kuivataan hyvin ja ruvetaan hommiin. Ihan medium tahna, medium pädi käytössä. Ja oli suhteellisen vaikeita muotoja tässä Alppiinassa, niin käytiin vähän erilaisia koneita vuorotellen, niin päästään varmasti jokaiseen kohtaan käsiksi. Ja lopulta tuli kyllä tosi hyvä lopputulos ja saatiin mukavasti mikronarmui pois. Sitten se pääjuttu Premium Bond 9H pinnote pohjalle. Tämä on se meidän pääpinnote. Ja tämä kovettuu tuohon auton kirkaslakkaan tosi moneksi vuodeksi. Sen jälkeen sitten yön yli kuivuu ja päälle tuommoinen hydrofobisuutta lisäävä Hydro HD pinnote. Sitten kun on 2 kerrosta päällä, kuivuu vielä yön yli ja Alppiina on valmis. Tuli ihan hemmetin magea sininen auto. Kiitos paljon katselusta ja palataan. Moro!